Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Asennetta oli enemmän kuin taito. Mut tärkein, että kaikki mitä tehtiin oli aito. Mä annan kaiken kun enempää ei oo. Tajuuks sä kuka sun edessä seisoo? Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mä annan kaiken kun enempää ei oo. Tajuuks sä kuka sun edessä seisoo? Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mitä? Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Asennetta oli enemmän kuin taitoa, mut tärkein, että kaikki mitä tehtiin oli aito. Mä annan kaiken kun enempää ei oo. Tajuuks sä kuka sun edessä seisoo? Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mä annan kaiken kun enempää ei oo. Tajuuks sä kuka sun edessä seisoo? Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Asennetta oli enemmän kuin taitoa, mut tärkein, että kaikki mitä tehtiin oli aito. Mä annan kaiken kun enempää ei oo. Tajuuks sä kuka sun edessä seisoo? Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mä annan kaiken kun enempää ei oo. Tajuuks sä kuka sun edessä seisoo? Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Kovempi, nopeampi, vahvempi. Asennetta oli enemmän kuin taitoa, mut tärkein, että kaikki mitä tehtiin oli aito. Mä annan kaiken kun enempää ei oo. Tajuuks sä kuka sun edessä seisoo? Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mä annan kaiken kun enempää ei oo. Tajuuks sä kuka sun edessä seisoo? Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Asennetta oli enemmän kuin taitoa, mut tärkein, että kaikki mitä tehtiin oli aito. Mä annan kaiken kun enempää ei oo. Tajuuks sä kuka sun edessä seisoo? Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mä annan kaiken kun enempää ei oo. Tajuuks sä kuka sun edessä seisoo? Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Asennetta oli enemmän kuin taitoa, mut tärkein, että kaikki mitä tehtiin oli aitoa. Mä annan kaiken kun enempää ei oo. Tajuuks sä kuka sun edessä seisoo? Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mä annan kaiken kun enempää ei oo. Tajuuks sä kuka sun edessä seisoo? Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Asennetta oli enemmän kuin taitoa, mut tärkein, että kaikki mitä tehtiin oli aitoa. Mä annan kaiken kun enempää ei oo. Tajuuks sä kuka sun edessä seisoo? Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mä annan kaiken kun enempää ei oo. Tajuuks sä kuka sun edessä seisoo? Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Asennetta oli enemmän kuin taitoa, mut tärkein, että kaikki mitä tehtiin oli aitoa. Mä annan kaiken kun enempää ei oo. Tajuuks sä kuka sun edessä seisoo? Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mä annan kaiken kun enempää ei oo.
sitoa veneen. Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mitä? Keskittynut sitoa veneen. Asennetta oli enemmän kuin taitoa, mut tärkein, että kaikki mitä tehtiin oli aitoa. Mä annan kaiken, kun enempää ei oo. Tajuuksä kuka sun edessä seisoo? Keskittynut sitoa veneen. Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mä annan kaiken, kun enempää ei oo. Tajuuksä kuka sun edessä seisoo? Keskittynut sitoa veneen. Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mitä? Keskittynut sitoa veneen. Asennetta oli enemmän kuin taitoa, mut tärkein, että kaikki mitä tehtiin oli aitoa. Mä annan kaiken, kun enempää ei oo. Tajuuksä kuka sun edessä seisoo? Keskittynut sitoa veneen. Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mä annan kaiken, kun enempää ei oo. Tajuuksä kuka sun edessä seisoo? Keskittynut sitoa veneen. Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mitä? Keskittynut sitoa veneen. Asennetta oli enemmän kuin taitoa, mut tärkein, että kaikki mitä tehtiin oli aitoa. Mä annan kaiken, kun enempää ei oo. Tajuuksä kuka sun edessä seisoo? Keskittynut sitoa veneen. Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mä annan kaiken, kun enempää ei oo. Tajuuksä kuka sun edessä seisoo? Keskittynut sitoa veneen. Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mitä? Keskittynut sitoa veneen. Asennetta oli enemmän kuin taitoa, mut tärkein, että kaikki mitä tehtiin oli aitoa. Mä annan kaiken, kun enempää ei oo. Tajuuksä kuka sun edessä seisoo? Keskittynut sitoa veneen. Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mä annan kaiken, kun enempää ei oo. Tajuuksä kuka sun edessä seisoo? Keskittynut sitoa veneen. Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Keskittynut sitoa veneen. Asennetta oli enemmän kuin taitoa, mut tärkein, että kaikki mitä tehtiin oli aitoa. Mä annan kaiken, kun enempää ei oo. Tajuuksä kuka sun edessä seisoo? Keskittynut sitoa veneen. Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mä annan kaiken, kun enempää ei oo. Tajuuksä kuka sun edessä seisoo? Keskittynut sitoa veneen. Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mitä? Keskittynut sitoa veneen. Asennetta oli enemmän kuin taitoa, mut tärkein, että kaikki mitä tehtiin oli aitoa. Mä annan kaiken, kun enempää ei oo. Tajuuksä kuka sun edessä seisoo? Keskittynut sitoa veneen. Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mä annan kaiken, kun enempää ei oo. Tajuuksä kuka sun edessä seisoo? Keskittynut sitoa veneen. Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi. Mitä? Keskittynut sitoa veneen. Asennetta oli enemmän kuin taitoa, mut tärkein, että kaikki mitä tehtiin oli aitoa. Mä annan kaiken, kun enempää ei oo. Tajuuksä kuka sun edessä seisoo? Keskittynut sitoa veneen. Kovempi, parempi, Mitä? Keskittynut sitoa veneen. Asennetta oli enemmän kuin taitoa, mut tärkein, että kaikki mitä tehtiin oli aitoa. Annan kaiken, kun enempää ei oo. Tajuuksä kuka sun edessä seisoo? Keskittynut sitoa veneen. Kovempi, parempi, nopeampi, vahvempi.